Tehdään tänään tälle mun laskipyörälleni polkemien huolto. Niin, morjesta. Polkemet on pyörässä yksi liikkuva pyörivä osa, joka tarkoittaa sitä, että siellä on jonkinnäköinen laakerointi, joka kaipaa silloin tälle huolenpitoa. No, tällä pyörällä on ajettu reilu 2000 kilometriä ja näihin polkemiin on ilmestynyt vähän välystä. Eli laakerin välys pitää ainakin säätää ja samallahan tietysti me putsataan ja laitetaan sinne uudet rasvat polkemiin. Sinänsähän tuommoinen kilometrimäärä ei pitäisi olla vielä mikään ongelma polkemille. Siellä on ehkä ollut uutenakin vaan vähän niukasti rasvaa. Eli en ole hommannut mitään laakerin kuulia enkä mitään niin kuin varaosia, vaan ajatus on, että aukaistaan, puhdistetaan, voidellaan ja lyödään takaisin ja sitten taas matka jatkuu pitkän matkaa. Ja niin kuin monessa muussakin yhteydessä mä oon kehuttanut, että kannattaa ensin vähän tutkia, että minkä näköinen potilas meillä on käsillä, minkä näköinen rakenne siellä, jotta me tiedetään vähän varautua, kun me aukaistaan, että mitä sieltä tulee vastaan. Nämä on siis tämän pyörän ensiasennus-polkemet ja tuossa lukee Union ja tuossa polkemen päässä ja tässä lukee polkemissa itsessään SP309. Ja sillä tiedolla me saadaan sitten vähän tietoa netin syövereistä. Ja Google tärppäsi tämmöiseen sivustoon kuin marvi-eu.com, josta löytyy muun muassa noita vaihtajan korvakkeita. Hyvä valikoima ja selitystä, missä pyörässä on mikäkin, mutta polkemiin mennään tällä kertaa Pedals, josta löytyy tosiaan Union SP309, eli toi meidän poljin. Ja tässä sanotaan, että Bearings, Adjustable Ball Type, eli hyvä juttu, irtokuula polkemet, jotka on säädettävissä, joka tarkoittaa sitä, että me saadaan tuo välys sieltä häipymään, kun avataan. Ja se rakenne meitä kiinnostaa, niin tuommoisesta heidän tuoteluettelostaan tuli sitten tämmöinen tärppi, tämmöiseen ikään kuin rakennekuva, mistä me voitaisiin vähän katsoa vinkkeitä, miten se on rakennettu. Tuosta päätykorkin rakenteesta mä päättelisin, että se on toi Adjustable Ball Bearings 1/8 tuumaa. Eli tältä kanavaltahan löytyy video, jossa puretaan semmoinen maantiepoli, missä ei ollut tällä lailla tämä rakenne purettavissa. Se vaan rasvattiin ja putsattiin, mutta tästä saadaan vähän erilainen keissi. Ja mä otin siitä ihan printingin paperille, niin tästä voi olla ehkä helpompi tutkia tätä rakennetta. Eli tässä on poljin akseli, jossa on siis kartio täällä tätä laakeria varten. Tuossa on sitten sen kuppi. Ja se kun työnnetään tähän runkoon, niin sitten toisella puolella on toisen laakerin kuppi, laakeri, kartio. Ja siihen sitten tämmöinen lukkomutterisysteemi. Eli nämä kun kiristää toisiinsa, niin silloin tavallaan lukitaan se laakerin välys. Siinä on joku prikka välissä. Ja sitten tuo päätykorkki. Eli tämä tuplamutteri ikään kuin säätää tämän koko akselisysteemin laakerivälyksen samalla tämän ja tämän laakerin. Eli sitten vaan hommiin otetaan pedal wrench, eli 15 millinen kiintoavain käytännössä, mutta vähän pidemmällä varrella, koska ne polkemet saattaa olla jumissa. Toivottavasti tässä ei vielä ole, koska ne on rasvattu, kun se on pistetty paikalleen silloin reilu 2 vuotta sitten. Ja oikeapuolimmainen polihan lähtee niin kuin normaali kierteellä auki vastapäivään. Vasemmanpuoleinen poliin on vasenkätisellä kierteellä. Se pitää aina muistaa, kun polkemien kanssa timpraa. Eli tämän pitäisi lähteä ihan tästä, niin kuin lähtikin. Jossain polkemissahan on kuusiokoloavaimelle paikka täällä sisäpuolella. Sellainen vaihtoehtoinen tapa, joissain voi olla, että ei ole kun se. Kas näin. Eli täällä polkemen päässä on näköjään vaan tämmöinen muovikorkki, joka meidän pitäisi ensin ottaa pois, jotta me saadaan sen puoleinen laakeri tätä kautta purjettua ja sitten akseli ja se toinen laakeri täältä toista kautta. Tässä varmaan tämä hammaslääkärin piikki voisi olla hyvä työkalu. Ja siellä näkyykin tosiaan, onko tuo nyt 10 millinen mutteri, mikä sitten seuraavaksi pitäisi aukasta. Pistetään se tähän mun hienoon ruuvipenkkiin, niin saadaan vähän apukäsiä. Ja tää on peräti 12 millinen toi mutteri tuolla. Harvinainen koko sinänsä. Tämän mutterin alta kun katsoo, niin ei siellä kyllä mitään tuplamutteria näy. Se on vähän niin kuin kiilautunut tuonne toi
prikkaa jotenkin. Noniin. Eli idea tässä ilmeisesti on se, että kun se laakeriväylys säädetään tällä alemmalla mutterilla kohdalleen, laitetaan tuo prikka ja tämä päällimmäinen mutteri, niin se päällimmäinen mutteri ei lähdekään kiertämään sitä prikkaa ja tätä alempaa, koska se prikka ei ole pyöreä. Se ei pääse pyörähtämään tuon akselin ympäri. Niin silloin se päällimmäinen mutteri vaan kiristää sen tilanteen siihen, mitä me se säädetään tällä alemmalla. Ihan nerokas. Mutta tuosta kaaviokuvasta poiketen, niin ei täällä kyllä mitään mutterin kantteja ole. Eli tää pitää jollain... Kokeillaan kärkipihtejä. Noin. Eli nythän tämän rakenteen pitäisi sitten lähteä tästä ihan aukeen. Niin kuin tekeekin. Ja yritetään pitää tämän puolen laakerin kuulat ja tämän puolen laakerin kuulat erillään. Eli jos siellä on jotain kulmista jo tapahtunut, niin ne ei sitten lähde syömään niitä edestään toisiaan, kun ne on oikealla paikalla. Täällä on ainakin kyllä aika paskaset täällä akselin puolella. Eli käytännössä nyt meillä on purkuhommat tehty. Nyt pitää puhdistaa sitten vaan nämä laakeripinnat ja paikat täältä polkimesta. 13 kuulaa molemmin puolin löytyy ja akseli tietysti karttioineen, niin puhdistetaan ja sitten ruvetaan kasaan rasvan kanssa uudestaan. Ja sitten varovasti tämä meidän akseli tähän pudottamatta kuulia. Hyvältä näyttää. Jätetään se taas tuohon siksi aika kiinni, niin rasvataan myöskin tuo toinen kartio. Tässä itse asiassahan on siis kantit kyllä, mutta ne on niin lähellä, ei tonne mahdu mikään hylsy, ainakaan meikäläisen työkaluista. Niin täytyy tällä vähän viippaskonstilla tää. Noin, nyt se on kierretty niin kuin pohjaan. Vähän liiankin pohjaan, eli tää on nyt vähän niin kuin nafti. Eli nyt täällä pitäisi säätää se, että siellä ei ole välystä, mutta laakeri pyörii herkästi. Mikä on tossa. Ja siihen sitten laitetaan vaan päälle tämä prikka ja kirstetään tuo päällimmäinen mutteri. Eli poljin pyörii herkästi, mutta ei ole välystä, niin se on silloin kohdallaan. Jos tämä laakeri jäykistyy sillä kun sä kiristit tuon päällimutterin, niin sitten vaan otat takas auki ja otat vähän auki myöskin sieltä kartiosta, sieltä alemmasta ja kiristät siihen asemaan uudestaan. Se joskus voi vaatia pari iteraatiokierrosta. Muovitulppa päätyyn kiinni ja nyt kun me putsattiin tuo akseli oikein kunnolla rasvasta, niin laitetaan tuohon kierteeseen vähän rasvaa ja pannaan poljin takas kiinni. Eli oikeanpuoleinen poljin, oikeankätinen kierre ja mieluiten aina
käsin aina sen verran alkuun, että varmasti tietää, että se lähtee oikealle kierteelle, ettei korkata tuosta kammesta kierteitä. Ja sitten vasta polina vain peliin. Ja 35 newtonia muistaakseni oli tälle kiristysmomentti. Loppukiristys on hyvä tehdä sitten, kun pyörän ottaa pois telineeltä, mutta mä teen sen sitten, ja mä oon toisenkin polkimen huoltanut. Luonnollisesti teen sillekin nyt saman operaatio heti tässä perään. Mutta tämmönen on irtokuulilla laakeroidun polkimen huoltohomma. Kiisun kattelit video ja pistä kommentteja, kysymyksiä, jos sellaisia syntyy. Ja kanava tilaukseen, niin näet sitten, mitä taas timprataan ensi kerralla. Moi moi! Ja semmoinen tarkennus vielä, että tämä vasen poljin nyt purkaantuu tämä rakenne ihan samalla lailla kuin tuo oikeakin, eli ihan normaali kätiset ruuvit sitten täällä sisällä, vaikka se kiinnityskampein on eripäisellä kierteellä.